niin, eli nytten tehdään tomaatti-feta-piirakkaan täyte. En näyttänyt nyt noita pilkkomisia ollenkaan, niin mä kerron mitä mulla on tässä. Eli tässä on 2 purkkia kermaviiliä, laktoositonta ja vähärasvasta kevyt kermaviiliä, 4 desiä yhteensä. Ja 1 desi ruokakermaa on tässä. Sitten tossa on 2 purkkia Apetiina fetajuustoa, eli yhteensä 400 grammaa. Tuossa on 2 rasiaa tomaattia, eli ihan tommosia miniluumu, tai itse asiassa ne on kirsikkatomaatteja. Niin siinä on kirsikkatomaatteja 500 grammaa yhteensä, jotka puolitin. Ja sitten siinä on 1 sipuli ja 1 valkosipulin kynsi. Eli puolitin vaan ne tomaatit ja silppusin sipulit ja sitten niitä tuossa paistelin pannulla enimmät nesteet pois. Ja nyt se on tässä saanut jäähtyä. Eli siinä on tosiaan niin kuin 2 pientä rasiaa kirsikkatomaattia ja 1 sipuli ja 1 valkosipulin kynsi. Sitten tulee olivia siihen päälle, ihan mustia olivia tällä kertaa. Ja puolitin ne ja yhdessä siellä oli kivi sisällä, eli laitan koristeeksi pinnalle. Ja vielä koristeeksi tulee vähän tomaattia ja punasipulia. Eli tämmönen on täällä menossa. Olen tekemässä tyttäreni 25-vuotis syntymäpäiville piirakkaa. Jatketaan tästä. Eli täällä nyt on 2 kermaviilipurkkia, eli 2 tällaista kevyt kermaviiliä, laktoositon. Niitä on 2 kappaletta. Ja sitten on 1 ruokakerma, laktoositon, 15%, niin on täällä. Niin 1 ruokakerma ja 2 kermaviiliä. Sitten lisätään sinne nämä paistetut tomaatit, eli tässä on 2 rasiaa kirsikkatomaattia ja 1 sipuli ja 1 valkosipulin kynsi. Ja pikkusen maustoin tuossa paistettaessa, laitoin vähän sen suolaa, mustapippuria, oreganoa. Ja rahkavoitaikina on valmiina tuolla jääkaapissa. Kohta kaulitsen sen ja laitan sitten päälle nämä täytteet. Tuo tuosta pois. Ai niin joo, ja sitten täällä on myös 4 kananmunaa. Meinasin unohtaa. Mä ensin meinasin, että mä en tee videoa, mutta sitten mä päätinkin, että mä teen, koska kuitenkin ne tytöt kysyy ohjetta. Joo, eli siellä on nyt sitten 4 kananmunaa, 2 kermaviilipurkkia, 1 ruokakermapurkki ja sitten se tomaattisipuli paistos on nyt täällä. Maistetaan. Provencen yrtit, niin laitetaan sitä. Siellä oli justiin 1 teelusikallinen.
Tai sehän on Etelä-Ranskasta tämä Provencen yrtit mauste. Suolaa. Tuossa fetajuustossa on suolaa, mutta kyllä tää vaatii suolaa. Puoli teelusikallista merisuolaa laitettiin lisää. Sitten laitetaan valkosipulirouhetta. Yksi teelusikallinen. Ja laitetaan vielä tätä oreganoa. Yksi teelusikallinen. Nyt on hyvän makusta. Sitten kaulitaan pellille toi voitaikina, rahkavoitaikina ja täytetään. Sitten kaulitaan tää leivinpaperille. Tää on ollut jääkaapissa sen aikaa, kun mä tein ton täytteen. Nyt tää on hyvä kaulita. Tämä taikina on kyllä tosi hyvä ja itse asiassa maistuukin hyvältä. Tämä leivinpaperi on just sopivan kokoinen tuohon mun peltiin. Eli jos mä kaulitsen tän tällainen tänne reunoille asti, niin silloin siihen jää myös reunaa vähän siihen piirakkaan. Ja sitä voi myös sormilla sitten vielä tuolla painella. Näin kätevästi se menisi. Sitten vaan pellille. Vähän tänne päin. Mä pikkusen otan täältä ja laitan tänne. Tää taikina on just sopivan kokoinen tähän pelttiin, mikä mulla on. Mä voisinkin mitata se. Mulla on se mittanauha. Tää mun pelti on täältä sisäpuolelta niin 38 kertaa 35.
Joo. Että tiedätte sitten vähän suhteuttaa. Näin. No niin, nyt on saatu pohja tänne pellille. Mä laitoin pikkusen tämmöisen korkeamman nyt, korkeampaan tämän näin. Tässä näin on tätä fetajuustoa. Niin mä murskasin tätä fetajuustoa siis haarukalla. Niin laitetaan se tänne pohjalle. Saa olla tällainen köntteenä tänne. Levitellään tänne pohjalle. Nopeasti kävi kyllä, kun haarukalla vaan paineli tässä lautasella, niin se hyvin nopeasti murskautui. Huoneella, taikka siis sillä, että ei ihan jääkaappi kylmänä, niin onnistuu hyvin. Pikkusen tasoitellaan tonne toisen lusikan kanssa, että tulee tasaisesti. Tää on sitten ihan omasta päästä keksinyt tämän näin, että hyvää tulee. Noin. Siellä on nyt feta. Sitten kaadetaan tämä kermaviili, tomaattipaistos, kananmuna, kermaseos tänne. Mä vähän nostelen että noita tomaatteja tulee tänne tasaisesti mukavasti, niin ensin noita tänne. Ai että. Siellä on nyt tasaisesti ne. Sitten vielä heitellään, en ihan kaikkia laita tänne, mutta mä laitan näitä tämmöisiä viipaleita, joita mä oon leikannut tomaatista, niin sellainen toisin, niin kuin tähän päälle. Ne pysyy kauniina. Voi olla, että meneekin kaikki, koska tähän tulee sitten vielä tuo sipulia. Laitetaanpas näitä sipulirenkaita tänne.
ihan ohkaisia sliceja on sipulirenkaita. Tässä oli yksi pieni punasipuli. Ja sitten oliivia. Tässä on 30 mustaa oliivia, jotka puolitin. Kivettömiä on, mutta yhdessä oli näissä kivi, että kyllä ne kannattaa puolittaa. Siinä meillä on Välimeren tomaattifetapiirakka. Uuni on lämpenemässä. Laitetaan kohta uuniin. Alimmalle tasolle 200 asteessa. Mä annan olla ainakin ensin 20 minuuttia siellä alemmalla tasolla ja sitten mä nostan sitä vähän ylemmäksi. Mutta tarkoitus, että tää kunnolla paistuu tätä pohjasta. En esipaista yleensä näitä piirakoita. Hyvä. Kohta pistetään uuniin. Sinne meni uuniin, kun toi on niin syvä toi pelti, niin mä laitoin tonne toisiksi alimmaiselle tasolle, ettei se mene ihan kiinni tuohon pohjaan. Niin se on nyt siellä. No niin, nyt tämä piirakka on ollut 40 minuuttia täällä samalla tasolla, mihin mä sen pistinkin. Ja tämä on kypsä. Nostetaan se pois. Aivan ihana. Ja tosiaan niin sen takia mä paistan ne tomaatit ensin, että niistä lähtee ne enimmät nesteet pois, koska tomaatissa on ihan hirveästi niin kuin vettä ja nestettä. Että vaan tuossa pinnalla on sitten nuo tomaatit niin kauniisti koristaa. Tästä tuli hieno piirakka. En nyt tee maistiaisia, kun tää menee juhliin. Kiitos kun katsoit. Peukuta jos tykkäsit. Kirjoittelen nuo ainekset tarkemmin vielä tonne kuvausosioon. Kaikki määrät. Peukuta tosiaan jos tykkäsit. Tilaa kanava. Kommentoi. Ja jaa. Mukavaa loppuviikkoa. Viikonloppua. Moikka!